pikkuinen tyttö, kun hän on leikkauksen jälkeen nyt joutunut tämmöiseen suojapukuun. Ei ihan oo kaikki mukavasti. Tuut ja kattoo vähän täällä, tuutko? Aha, kaveri tuli, niin kuin kuulitte äänestäni. Niin. Tässä molemmat vähän niinku ihmetellään tästä tätä. Taas kamera. Tottahan niistä hättä ylhäältä päivässä. Ja vähän vaikka takapäin. Häntä on niin pystyssä, että kuitenkin. Taas vähän palattua, täytyy nostaa vähän sieltä. Se vaikuttaa siihen hänen liikkumiseen. Tosiaan täällä.